Lummipaju. Tehdään ihmispyramiidi. Hännisen laittaa. Kasanen, ihmispyramiidi. Kasanen. Tulisiko käymään? Tiedätkö miten Passu? Passu voitte sen työntää sinne pullonkin korkealle. Ei, mutta kato, tässä on tämmönen pitkä kaula. Tää mennäänkö myö itse jälleen? No ei me mennä. Tästä minusta on kiinni. Kiitos. Minun lihaksi. Pekka, oota päissä. Nyt ei tuu. Rikki, onko selkä ehjä? On. No saatpahan saikolle. Laske! Hei. Tomahtaa ristiselkä. Takki! Oi saatana! Jutti, sinä veit mun sinne. Nyt tippu pakkakorvilla. Ilmapihalle. Mennäänkö toisesta? Vittu, tää toimii, vittu. Ei, nykyään muuten, hei. Hei, kaikki. Kaikki, hei. Kaikki. Olkaa hiljaa. Pekka nousee nosturiin. En mä voi, ei. Ajan täällä, asuuden. Te ette osaa juhlia. Eikö mies pääse selkään? Minä juhlin. Hommassa se on ainutsainen meistä. Ette juhli. Juti, hommassa se on ainutsainen naisen selkään. Halluttaa vieläkin kuvaa. Kohta kaatuu jo. Nyt käy huono. Ota nyt kuvaa, ota nyt vittu kuvaa. Rikke! Nousiko mä seisomaan vielä? Ei kun istunko? Istuma. Michael, en mä pysty. Jotain. Oi vittu. Irtannu. Mä pidän sun päästä kiinni. Keisali Siiri. Jäkki kiinni. En mä tiedä kun mulla on just lihaspanna. Ottaa Antin kavereita vielä. Matti, tiedätkö tää meni kokeilla? Oi, Jussi! Vittu! Äijä on kerrankin vittu vähän vittu isompi kaveri. Nyt käy huonosti. Nyt sattui poikaa päähän. Nyt sattuu. Nyt nukahtaa juttiin vittu. Pekku. Me ei vielä alle. Kato Pekku. Anna mä näin. Vittu vähän turpaa. Vittu minun päässä kukaan. Eikö sun pitää pitää jompaa kumpaa? Kalaa, nosta niitä vittu. Me tarvitaan vielä yksi tähän. Mitä vittu? Mitä me tehdään? Mikä vittu? Tää sun vittu 3 metriä. Pekka, mene pois ees. Tää on keilahalli, kun se lähtee tosta pyöryyn. Pekka, mene auttamaan nyt. Kato! Nyt sattuu, nyt sattuu. Ai! Pekka, me otan ensiapua. Sivuaskeleella vittu. Pekka antaa suusta suuhun henkityksen. Kato Pekka. Tuolla on lentoa vittu. Ai Jussi! Kyllä me Teissä jotain enkeleitä siellä. Ja jättää vaikka kukka lähtee vähän putkaa. Niin. Tapoli, täällä on joku saatana iso mies, joka ei niin. Kyllä tuossa sattuu. Sopinen. Voi. Pistään pojalle kengät. Mä oon saanut 3, niin Pekka oli 9. Kuulit sä vielä? Pekka on leinoo se koppo päähän. Mennään! Tänne. Sitä jämää. Meni jo. Ei, tuossa. Nostamaan vähän.
Kyllä mä nyt vittu niin tiesin, että me mennään niin. Vittu kyllä. Oli se hetken. Oho, se on Oli mulla hetken. Tää näet maailman uusin korkeus. En oo ikinä ollut Joo! Tuo yö. Kaikki niin hukuportaa. Jutiin pääs kärki elämään 180 senttiä. Ihan huuta. Sit vaan sattuu hän. Oli se vähän korkeampi. Ollut. Tuo lonkkari 2 metrissä. Oo! Mene vittu siitä. Joo! Mitä saatana sillä on? Avaan. Jumalan kateltavaa. Ykkösellä, Pekka jo ykkösellä. Ei mene ykkösellä. Ei muuten mene. Et pystytti. Katoin tosta, ne polketi kyleelleen 2 metriä. Hei, Hei, anna pitää penkki takaisin, poika pääsee iskeen. Oipa. Oipa. Kaikki on taas nuo. nyt jos ei anna sedälle viinaa, niin rupee paukkumaan. Ei tuo pojalle. Vittu ottaa faijalta hörppyä. Ei suupu. Oi jumala. Mene nyt Pekka siitä nukkumaan. Et minun. Minä tappelee. Ei kun tietää peetä vittu. Pokkinko? Ei. Tää on Pekka silmäaukisti kohtakin. Se on pattu samaa kaliberiä kuin keskiviikko. Sä voit melkein laittaa sitä. Se oli huono. Ujutin istumalla huono. Mut pelottaa milloin se tulee tuossa. Läikö mun penki? Ai joo, ei. Nyt tulee vittu. Nyt Pekka nauhoittaa. Oh joo! Raivo vittu. Kato, tässä on se Rikkisen juttu, mikä mä halusin näyttää. Se, Pekka, se juttu. Pekka, se kerro. Se kerro. Rikke näin. Avita se nyt. Noniin. Ei, tee se. Vanha, tee se. Se vetää tolleen päin. Vetää kelkoin henkeni. Mulla jännittää. Mene pois. Digmo! Digmo, put your hands. Digmo, put your hands. Digmo, put your hands. Joo! Joo, vittu! En mä vittu, mä olin iskanut viettänyt. Ai vittu mun nilkka. Mä tulla A. Ai Pistää tuon kaljata. mulla ei saa. Juti on kaiken. Sattuko niille? Yksi se